Vitun äpärä vittu. Mitä kävi? No ei vittu mitään meinas käydä. Nipeetsi, mä tulin ylhäältä ohi. Mitä Tää- helvettiä? Miksi tää- tää pitää tää- tulla? Tää pitää Noniin, mulla ei näy. Mulla ei näkynyt noita vitun numeroita. Just vitun joo. Vittu nää menee. Miksi tää menee näin kovaa? Mitä helvettiä? Kyllä se malotti. Oi vittu! Mä oon eka. Vittu kun mä en näe näitä Ai jaa. numeroita. Ei mullekaan tullut näitä numeroita, joku vetäis mua suoraan perseetä. Nyt sit Teemu vitun homo. Niilo vitu. Ja sit tää mutka mennään ihan rauhassa. Hyvä Kimi. Mitä siellä tapahtuu vittu? Hei hei! Eetu Tiima. Hyvä. Eetu Tiima. Ei kyllä vittu Tiimo. Ei kyllä vittu ei Tiimo. Vittu se tulee yli. Noniin, ja otapa koppi sitten. Ja otapa sitten koppia vittu. Kuka veti messumopo? Sori. Ui. Mä kävin molemmat renkaat tuolla tien toisella puolella. Wow. Te ootikin vähän liukasta tää rata, huomasitko sä Nikke? Sä vitun läskipallero ihan oikeesti vittu mua menee vittu. Niin vaan. Meillä on keskellä tietä, niin ei satu. Sieltä muut. Ei. Miten voi olla? Nyt tulee eka tuulimylly. Ei vittu. Kimiä. Kimkimiäisin. Mutta tulee nipeeksi. Nipeksi pisti poikittain kahden auto eteen. Ei se auta, ei se auta. Ja katkas Teemun tuloiset. Mikä piipeitä on vikakierros, mitä ajan nätisti. Ja mitä ajan nätisti mä sanoin aika. Nyt vittu mä lahoonaan. Okei. Noni, ja katoin jotain vittu kolaria siinä, niin aloin itekin kolaria. Ei, mitä mä teen? Ja yksi vittu Teemu, sä Teemu olet kyllä. Aina! Esko taaks! Esko taaks! Älä luukkaa Teemu tulevas, mut vittu mene sinäkin vittu siitä. Tää voi lähteä käsistä. Juo kepsua välillä. Sulla on muuten lujaa. Joo, moro. Innan valotkin. Vittu Teemu, sä olet homo. Tuolla roippees nyt vittuilee! Ei taas, ei taas! Ei taas! Ei me ei muuta molemmat! Miksi ne on molemmat noin lähellä mun? Ne ootte nytte. Kuka olis mua pyllyyn vittu? Ja kuka ajoo vittu kylki? Ei vittu ihan oikeesti, painakaa kaasua. Painakaa kaasua. Mitä tekee? Vittu ei paljon vaikuta kuin noin 1000 metrin päässä. Okei, no niin, ja mentiin pikkusen yli taas siitä checkpointista sitten. Pikkasen. Mentiin. Veti sama. Pitää miettiä monimootsia. Vitu puu saatana! Vittu jos meille 60, niin me otetaan silloin se eka pyörä, että on tasaverta. Mitä Bossman nyt teki? Mitä? Mulla muut. Miten te ootte jo tossa vittu? Ei jumala. Kuka tää tulee? Voi vitun homo. Niilo vedä vastaan tulee kaistalle. Niilo vedä vastaan tulee kaistalle. Menkää vastaan tulee kaistalle. Tui helvetti. Vittu niillä on Teemu mulle lähe. vittu. Teemu meinas tulla mua nokkaan tossa. Saatana kun kriofata. No vittu kun mua veti roadblockina tuota vitusta. Älä tuu eteen taimakurista. Hyvä Teemu. Vähän huonoja muistoja tästä. Mitä Ei täällä vittu, nyt tää tapahtuu? sää vaihtuu vittu. Ei vittu ja mä ajoin sitä vitu asuntoautoa päin. Mä olin ihan varma, että kuuluu tästä. Ei vitun vittu. Joku vitu ihme olen.
Kiva Mikä olento? trappettiilo tossa oli kyllä. En tiedä mikä oli. Kiitos. Mä saan checkpointin onneksi siitä vittu. Mä saan niin checkpointin. pövittävä. Mä en. Hei, mene pois eestä. Hei nyt ihan vitun oikeesti. Vittu ajoi mua perseeseen. Vitun vittu. Okei, siis vittu mä muistan, että vittu peli! Ei vittu Teemu, sä levit ai. Tää Omnis ei käänny. Sä et käännä. No vittu, paina A:ta tai D:tä. No. Vittu älä! Optin antaa elävän vihjeitä. No niin, Teemu kääntää aina mulle. Mulla on vaan Oi niin vittu. silloiset renkaat, Ei että vaan tyhjä. Vitun niin Kolme. ajo. Ketkä kaikki 3 ajo vittu. Otapa koppi sitten nyt. On 2 kierrosta aikaa vetää huiput tähän Eikö? vehkeessä. Vitun residentti tuli ja grieffas vittu. Vittu kun mä tönäsin, niin mä lähdin vittu ihan vituiksi. Älä nyt jakso. Noniin. Miten se selvisi tosta saatanan punainen? Ennenkin taisteltu kolisesta. Mä tuun päälle. Ei Ja päkkäri. Ja päkkäri siellä. oli munkilla. Ei vittu. Oh mitä? Ja ländi. Ja ländi.